Tässä on ohje. Ja sitten laitan uunin päälle. Paljon uuni piti olla päällä? 225. 225. Se on se. Noniin. Sitten rikotaan munat. Vain 3 munaa. Kaksi. Ja 3. Sitten sokerit vielä. Tämmöisen kädet välillä. Eikö täällä ole iso kuorenpala? Onko enempää? Niin. Ja sitten laitetaan sokerit sekkaan. 1,5 desiä. Loppuu, koska tämä sokerit puhuttiin. Niin toista vähän. Oho, sinne meni vähän sokeri. Rapaa tässä roiskuu. Niin. Ja vielä puoli. Tostakin sais kyllä, mutta otan tästä. Onkas nyt hyvä? Noin. Nyt. Siinä on ihan pirteellä homma. Tälleen vähän niinku skarppina pitää olla. Eikö ookin? Nyt tää alkaa olla. Tässä pitäisi vaan saada semmonen äskirja vielä, että ei ihan vielä. Sitten laitetaan jauhot. Jauhoja. Puoli desiä. Sitten kaakaojauhetta. Myös puoli desiä. Ja nyt tulee kaakaojauhet puoli desiä. Koska tää siivillä jauhata myös. Tälleen vähän tasoittaa. Sitten leivinjauhetta ja perunajauhoa. Onko sulla vielä se auki? Se on perunajauhetta. Paljon tulee perunajauhetta. Perunajauhettakin tulee puoli desiä. Laitko sen taas päälle vai? Se on koko ajan päällä. Sitten laitetaan perunajauhetta puoli desiä. Mä melkein kuvata toiselta puolelta, kun käsi on tässä edessä aina. Onko tässä puoli desiä vähän liikaa? Täällä on vaan itse varma, kun sä oot somessa. Tässä on alkaa olemaan. On siinä aina. Puoli desiä. Sitten leivinjauhetta. 1 teelusikka. Siinä. Taisi olla kaikki. Sitten vähän hämmennetään näitä ja nostellaan sitten tuohon munasokeriauhoon. On kaakaata, perunajauhoa ja vehnäjauhoa ja leivijauhetta ja onko siinä vielä jotain, ainakin niitä. Tän lopuksi painella niihin puolesti täällä pistetään. Tästäkö? Onko täällä purkista ja kaikki? Täällä on vielä. Älä nyt tolleen, laitat sen siihen paikalle. Vielä.
Mutta sitä voi vähän kopauttaa ainakin pöydän vaikka. Niin, on se tarpeeksi. no, se nyt hyvä. Mä kääntää vaan nämä tästä. Ei niitä, ei. Ne piti siivilöidä. Kaikki. No huono siiville, kun on niin, ei mene oikein. Laita sen tohon. Ja sitten tekit sormen. Se jää kuitenkin. Sitten ne laitetaan pois. Siivilöity tänne ja sitten laitetaan vaan pellille ja uuni. Eikä tulee sitten videolla kaikki. Saasta niitä valmista. Näyttää jo hyvältä. No minä. Se voi ehkä myös kaataa, mutta nostellaan. Nyt tai yritän ainakin. Laitetaan. Sun avata se uuni kunnolla. No niin, tuo on vähän tolleen hassusti, mutta ei uuni kuitenkin. Tää näyttää mitä se auasti. Tää yrittää tukea tällä proteesilla jotenkin. Eikö sä saa kiinni tällä? Kokeilenpa. Noin. No niin, sehän auki. Aukesi vähän. Sitten kun otetaan mangot täältä mehusta. Se nyt pitäisi olla ton mukka. Nyt se on. Jos se laittaa se muun. Tulee pieniä. On tosi tämmöisiä joustavia nämä mangot. Helposti palautella. Onko nyt? Nyt tässä on sokeroitu paperi. Sitten kipataan kohta toinen pohja siihen sokeroidulle paperille. Noin, sinne meni. No, se vettä tohon toiselle paperille. Ja nyt se on semmoisessa kunnossa, että sen pystyy irrottamaan tästä. Noin. Sinne meni. Se lähti hyvin. Ravistettu. Sinne meni. Se aukeaa. Puolet tästä. Jos mun mitata jollakin. Mä mittaan. No, haluatko sä mitään? Tän tällä. Eikö sen pidä desi laittaa? Tuolla Tää on 2 desin purkki. muuten joo, tosiaan. Tää on desin mitta siis. Niin. Onko hyvä? Mm. Nyt se pitäisi olla valmista.
on melkein jo voita. Seuraavaksi Seuraavaksi laitetaan sokeri, sitruuna ja tuorejuusto. Tämmöstä tuorejuustoa laitetaan. Laitetaanko tuolla haarukalla? Tällainen. Tää on ainakin tämmöstä jankkia. Tulee varmaan herkullista, kun tulee näin paljon tämmösiä valkoisia aineksia. Kaksi tämmöstä lusikallista. C-lusikkaa. vanilliinisokeria. Täällä ei oikein olekaan paljon. Se on näin hyvä. Viimeiseksi laitetaan mangojuusto, kairittortun mango. Siinä oli se tuorejuusto ja kerma, niin laittaa sen tuorejuuston kermaa ja sokeria ja sitruunaa, niin hyvä kaikki. No niin, siinä. Ja sitten sekaisin. Sekaisin vielä. Miten mä ostan? Hyvin se menee. Puhutaanko tää? Voin mäkin, jos se menee ihan mahdottomaksi. Sä voit hakata. No niin, ja sitten tää rullata tolleen pitkäsivun myötäisesti. Se on vähän hankala yhdellä käydä. Olisi tää aika vaikeeta yhdellä käydä. Tää on kahdella kädelläkin aika vaikeeta. Mutta on se oikein päin mun mielestä. No, riippuu vähän, mä en tiedä kun Mutta se toisinpäin, jos sä saa kiinni edes. No niin. Se meni hyvin kiinni. Nyt on valmis. Sokerinen torttu. Hyvä. Miksi